lasiterassin muotoilun keskiössä ovat olleet käyttäjä, laatu, tuotettavuus sekä Lumon brändi. Uusi lasiterassi pyrkii olemaan ilo silmille, ilo sormille, siis ilo katsoa, ilo koskettaa, ilo käyttää ja käyttää pitkään. Kaikki muotoiluratkaisut pyrkivät tukemaan näitä tavoitteita. Lumon design-perimän eli design DNA:n mukaisesti minimalismi osien määrässä ja muotoratkaisussa ovat olleet käytettävyyden ohella päätavoitteita uuden lasiterassin designissa. Uuden lasiterassin innovatiiviset, asiakaskeskeiset tuoteratkaisut, jotka ovat vaivaton käyttö, liukulasien kehyksettömyyden tuoma avoimuus ja esteettömyys, aistittavat laadukkuus, huolettomuus ja kestävyys, ovat käyttäjälle merkityksellisiä ja arvokkaita ominaisuuksia. Kansainvälisillä vaativilla markkinoilla tuotteen laatuilmeen merkitys on alati kasvanut. Selkeät, harkitut rakenteet ja sileät, miellyttävät sekä mukavat pinnat että muodot ovat sitä, mitä erityisesti alansa johtavilta tuotemerkeiltä asiakkaat odottavat. Hillityllä, maltillisella aistikkuudella niin arkkitehtuurissa kuin muotoiluyksityiskohdissa tavoitellaan kestävää ajattomuutta, koskettavuutta kansainvälisillä markkinoilla sekä kokonaan uutta tuotelaatutasoa lasiterasseissa. Lasiterassiratkaisuja voidaan monipuolisesti ja tehokkaasti räätälöidä soveltuvaksi vaativiin ja erilaisiin rakentamistyyleihin sekä rakentamisympäristöihin. Uuden lasiterassin avoin näkymä on lujuudesta tinkimättä maksimoitu rakenteet sekä yksityiskohdat optimaalisesti muotoillen. Glass terrace. That's a pleasant and delightful part of a home. A place where to relax, where to let the mind rest and flow, where to socialize or do whatever. It is also an interesting buffer zone between the interior and exterior, giving a feeling of nature presence during all seasons, while being sheltered from rain, snow, wind, whatever. Now, what should be required from a good glass terrace system? It needs to be aesthetically pleasing in all details. It needs to be universal, elegant in a modest way. Now, the new Lumon glass terrace system seems to fulfill these requirements quite well. There are the smart connection details between the roof trusses and the front beam to minimize the overall structure. Elegant glass panes, sliding aside in a smart way, not eating up space from the glass terrace. It's easy to believe that the new system will be welcome not only by homeowners, but by architects and designers as well. Aivan mahtava. Tästä nautimme ja täällä viihtyy koko perhe. Pojat ottivat terassin heti leikkipaikakseen ja vauvan voi jättää turvallisesti päiväunille lasien suojaan. Pystypuitteettomat lasit sopivat hyvin terassillemme, sillä ne eivät pilaa tätä hienoa maisemaa. Lämpimällä ilmalla lasit saa helposti auki ja ne eivät vie avattuna tilaa. Terassi on muutenkin tyylikkään näköinen. Olemme olleet todella tyytyväisiä tähän terassiin. Vietämme täällä paljon aikaa niin oman perheen kuin ystävienkin kanssa. Mikä on sen parempaa kuin istua riipputuoliin, nostaa jalat ylös ja nauttia sateella ja paisteella.